No niin, hei moi taas kaikille. Tänään pelataan taas Jailbreakia. No, vitsi. No. Onkohan täällä mitä? Minne menis? Mennään tonne Prisonille. Muistakaa tilata kanava, se olisi mulle tosi iso etu. Ja sitten no vaikka kun tulee 20 tilaajaa tää yhteen, niin mä voin tehdä jonkunkaan yhteisvideo. Niin tilatkaa se kanava. Au. Tuolla sniper. Mä kyllä kuolen. Onkohan tänne jo helikopteri spawnannut? No ei tietenkään. Ei vitsi, väärä auto. Piti ottaa... No voi kakkaa. Otin vahingossa väärä auto. Laittakaa kommentteihin, kun mullehän ei tule edes paljon kommentteja, niin mä haluaisin, että just siinä kun katsot sen, niin laitat sen kommentin tälle videolle. Täällähän on hieno auto. Sitten mennään mun autoon. Nyt on kunnolla. Katsotaan pääsenkö hyppään tuo eteen. Ei. Otetaan tää. Ainakin koitetaan kiinni. Ei toi mene tonne. Tuo voi olla vähän liian matala. Palakka. Mihin mun auto meni? Eikä se oo tuo. Ei. Hei, miksi mun on nää autot? Tää mun auto on jotenkin resetty. Näistä on...
spoilereissa. Oi mulla on. Sitten mulla on... Missäs täällä on toi manteet? Tossa. Ei missä? En minä kyllä. Tossa. Mulla on. No. Mulla ois normaalit. Ihan lähettäkää please kommentteja. Se auttaa mua niin paljon, että te lähetätte mulle kommentteja. Ja sun edelleen Fortnite-video. Siinäkään ei ole kuvaushetkellä yhtäkään katselukertaa. Niin. No jos haluat, niin käyppä kattoo se Fortnite-video sitten täällä. Osa 2 ja ylikin. Koitetaan ottaa yksi äsken vielä. Heitä, onks tää? Päivä. Mikä tää? No. Mennään Prisoniin. Jes, mä sain. Miksi mä ei ota tätä kiinni? Tää video alkaisi olemaan tässä. Kiitos jos kattoit. Tää oli kiva tehdä tää video. Katsoja oli pyytänyt, että mä tekin osan 2 tästä. Niin nyt mä tein. Se alkaisi olemaan vähän niin kuin silleen moikka!